Ja tänään Laurin keittiössä ollaan tehty monenlaisia asioita. Viimeisenä ohjelmanumerona minun spagettia mun kädestä. Näytätte toisin. Hei, syöt toi tolleen. Sitten voidaan tehdä siihen alku silleen, että niinku, and now, eating. Sitten tulee toi, mitä tää tekee nyt tässä sit backwards. Sitten näytetäänkö juoksee takaperin silleen. Ja sit lähtee. Mä pysyn suomalaisena. Ja nyt. Nyt tee se. Se on ne vitu hyvät trailerit. Jos nyt ei. Syö spagettia kädestä. Mä en voi saada tarpeeksi spagetin syömisestä tällä. Hymyile kamera. Ole.